Taas on keikkamatka alkamassa ja sieltä näköjään joku uutti tunkee ruutuun. Kuvasta näkyy, niin juna on vähän myöhässä ja tää linssiluude täällä työntää koko ajan Tukholmaa kohti tällä junalla, joka nyt on siis myöhässä. Huomenna olisi keikkaa tarjolla. Once again, concert trip going on tomorrow is gig in Stockholm, so let's see how this trip turns out. Helsingissä ollaan ja löytyy niinku matkaevästä. So we are in Helsinki and now we have found something to eat while we are walking to the boat. Tuolla se Vikinglannin laiva oottelee. Pitäisköhän joskus mennä lentokoneella, niin ei tarvitsisi mennä laivalla. One is wondering whether we should go sometime plane, not by boat. Who knows? Mitä se pulla linssi lubettelee nyt koko ajan? Sinne jää Helsinki taakse ja Tukholma siitä edessä. Helsinki is left behind and Stockholm is far ahead. Herring! Säähän on oikein nätti. Weather is nice. Tukholma näyttää taas kesäisesti tältä näin. Kyllä tässä Slussenilla on rakennustyömaat aika mahtavasti. A lot of construction yard going on in Slussen. But this is how Stockholm looks in the summer. Nyt on vielä ainakin ihan lämmintä ja aurinkoista, illaksi on vesisädettä tulossa. Toivottavasti keikka päästäisi nauttimaan kuivana. Forecast is telling that there is a rain coming in the evening, but let's see if we can avoid that rain. Hotellihuone ei ehkä pinta-alalta ole niin kuin kaikkein suurin, mutta on tää aika korkea. Niin kuin ikkunakin alkaa vasta tuolta jostain parista metristä. Tämmöttinen nyt tästä lähdetään suuntailemaan etsimään ruokaa, palataan takaisin tuonne Södermalmille. Tuli ostettua 24 tunnin tiketti, niin nyt voi reissata metrolla niin paljon kuin huvittaa. So this hotel room is not that large as in area, but the height is kind of huge, so the window is over 2 meters from the floor. The next step is to head back to the Södermalm and get some food. Vegetarian food. Eli siis kasvisruokaa lähdetään etsimään buffetista. Tällaista ollaan nyt sitten menomestoilla, siellä olisi keikka. Now we have arrived to the actual place. Pari tuntia. Few hours to. As if the essence of the very truth is longing to come. I'd wait for you, but you will always trust me to a place. Living on to the days, let's go wash our pain away.
No niin, nyt ollaan päästy takaisin laivalle. Täällähän on turvatoimet vahvistunut, pitää laukut mennä läpi, valaisun läpi. No, päästiin kuitenkin kivasti läpi. Siellä sataa nyt, onneksi ei meidän päälle satanut. Edellinen keikkakin meni hyvin auringossa ja oli ihan hyvä keikka. Nyt sitten laivalla taas kohti Helsinkiä. Alkaa reissu olla niinku ehtoo puolella. So we are now heading back to the Helsinki. And we have bought some little things, strange things. Now it's raining outside. Happily yesterday no rain and we didn't get wet today neither. But now that it's getting wet. But now we are going home. Reissu heitetty ja nyt ollaan taas kotona uuden paidan kanssa. Ei oo kyllä nyt nämä paidat missään seinällä, mutta tuota pitää varmaan viritellä taas joku seinä sitä varten jossain vaiheessa. Hyvä reissu oli. Okay, the trip is done and now we are back in home. Trip was good and now I have once again new t-shirts to put on the wall, but I haven't put those my old t-shirts on the wall, so I need to build some kind of a system someday, maybe. That's all, folks. Se oli siinä.